Morjesta, täällä PT Reino. On nytten Kuopion Mölymäellä ja tarkoitus tehdä ulkotreeniä. Justissa vettä rupesi sataamaan. Siis katoin, että ihan näytti säätiedotus, että hyvää pilvinen keli vaan, mutta nyt täällä tällä hetkellä sataakin ihan hieman. Mutta täällä on siis tämmönen aika iso urheilualue, jossa pitäisi nyt olla tullut johonkin päätyyn, niin ulkokuntosali myös, mutta en ole ihan varma, missä se täällä on. Tuolla on ainakin jotain lasten leikkitelineitä. Sehän voi olla muuallakin, mutta lähdetäänpäs kiertelemään. Eli tässä on tämmöstä leikkialuetta. Jotain telineitä on tosiaan tuolla ainakin. Nyt se löytyy. Se on täällä tämän jalkapallokentän täällä sivustalla. Ja jos se tässä on tämä koko kuntosali, niin aika pieneltä näyttää kyllä valikoima. Siinä on pyykkylaite. Sitten on vaakasoutu yläselälle. Joku boksi tuossa. Ja eikö täällä ole edes leuanvetotankoakaan? Mutta tämä itse asiassa näyttää jatkuvan tuolla vähän matkan päässä. Tämä sali, minkähän takia tämä on tällä tavalla tehty kahteen osaan. Täällä rakennetta ihan uusia kerrostaloja tänne. Tässähän oli ennen ammattikoulu muuten tällä alueella. Se on purettu, paitsi tuolla yksi rakennus on kai suojelukohe ihan niin. No niin, täältä paljastuu vielä pari laitetta lisää ja on leuanvetotanko sentään. Siis tämähän nyt on ihan välttämätön ulkokuntosalilla. Jos tuota ei olisi ollut, niin en olisi ehkä jäänyt tähän edes tekemään. Mutta joo, leuanvetotangot, pystypunneruslaite ja sitten tuommoinen ylävetolaite yläselälle myös. Ja tuollakin tuommoinen koroke. Joo, ja sitten, no tämä maa on ihan mukava. Tehty tämmönen pehmeä alusta tähän, niin se on ihan kivaa tässä. Ja urheilukenttä. En tiedä, onko tämä vappassa käytössä vai mitenkä, mutta saa kai sitä käyttää, jos siinä ei kettä ole. Täällä on monenlaisia näitä urheilukenttiä, että on tuo jalkapallo. Kenttä. Täällä on joku eri kenttä. Tenniskenttä näyttää oleva. Sitten täällä. Tuolla on joku jalkapallopeli menossa tuolla puolella. Jenkkifutistahan täällä on myös pelattu kesällä. Kentät on isot täällä kyllä, mutta kuntosali ei kovin iso. Mutta tämä nyt parempi kuin ei mitään. Tässä on hyvänä semmosena suunnistusmaamerkkinä nuo korkeat kerrostalot tuolla. Niin on tässä varmaan lähettyvillä asukkaita aika paljon, niin ihan hyvä, että on tämmönen lähitreenipaikka. Tämä on aika lailla keskellä kaupunkia tämä paikka. Niin ihan hyvä, että on. Vaikka ei oo iso paikka, niin ihan hyvä, että on kuitenkin.
nyrkkeilylämmittely toimii. Ihan tälle ilmaankin vähän nyrkkeilee, niin eikä sinä tarvi mikään ammattinyrkkeilijä olla. Et ihan tuota muuten vaan nyrkkeile, että itse nyt pikkusen siinä yritän vähän tekniikkaakin. Jonkun verran on kamppailulajeja treenannut, niin vähän sitä ylläpitää, mutta en nyt itsekään silleen mikään ammattinyrkkeilijä todellakaan oo. Mutta tosiaan ihan vaan kuntoilumielessäkin, kun heiluu, niin siinä tulee äkkiä lämmin tuolla tavalla. Mutta nyt ruvetaan tekemään sitten muscle upia. Tuossa. Noin. Täällä muuten tuuleekin sit aika paljon, niin saattaa vaikuttaa tuohon äänenlaatuun. Mutta tuota toivottavasti kuuluu kuitenkin jollain tavalla. No niin, 3 sarjaa tehty. Meni silleen joten, kuten ei ollut ihan parhaat muscle upit, mutta näpitkin. Tässä on semmonen juttu, nyt täällä on sen verran kylmä, että vähän hitaammin toimii kroppa, että just semmonen räjähtävyys selkeästi kärsii. Leukojahan pystyy ihan hyvin vetämään pakkasellakin, mutta vähän jähmeemmältä tosiaan tuntuu kroppa nyt kun on viile. Mutta tuota pari sarjaa nyt niitä ihan perusleukoja päälle. Nyt ruppee vähän kirkastumaan keli. Loppu tuo sadeekin, niin pikkusen jopa tuolla aurinkoa näkyy. Mutta tuota tässä tykkään kyllä oikeastaan tästä, että on tämmönen avara paikka. Että se on tuota ihan mukava puoli tässä. Näissä on muuten nämä tangot, niin ihan semmoset rautatangot, ei luista. Nyt voitais noita laitteitakin hyödyntää. Näissä näyttää kaikissa olevan yksi painokelkka. Eli näihin ei valtavan paljon saa painoa. Joissakin paikoissa on molemmilla puolilla. Niin silloin saa ihan kokenut treenaajakin paljon painoa. Että tosiaan semmonen miinus, varmaan halvempi tietysti ollut ostaa tämmönen, mutta on tuokin totta kai parempi kuin ei mitään. Tämä laite on ihan hyvä vaihtoehto leuan vedolle. Tehdään sitäkin nyt lisäksi. Liikaa voimaa on mulla nyt tässä tosiaan tuo maksimipaino. Kuten sanoin, niin se ei kokeneelle kovin painava oo. Tässä oleva laite on sitten tämmönen pystypunnerus pään päälle. Tätä voi tehdä pyörätuolista käsin. Niin hyvä, että
tämmösiäkin laitteita. Näitä on nyt muutamaan paikkaan tullut. Tuohonkin laittoin maksimin, mutta itse asiassa voidaan yksi pykälä jopa pudottaa. Että tämä suunta on semmonen, että ei tarvi ihan niin paljon. Pikkusen on olkapää kippeekin, vasen olkapää. Varmaan vähän ylikuormitusta siinä. Mutta siinä tilanteessa kannattaa kuitenkin liikuttaa niitä paikkoja, että sitä liikettä usein alkaa välttelemään, jos on joku tämmöinen juttu, mutta kannattaa liikuttaa. Tekee vaikka vähän kevyemmin, mutta se liike kuitenkin yleensä. Tiedän, että nyt kun minä teen tuota liikettä, niin se tuntuu paremmalta sen jälkeen se olkapää, kun teen kuitenkin sillä tavalla varovasti, että ei hajoa paikat. No sitten vielä pudotan painoa. Tehdään yksi ihan semmonen ihan tuommoinen kevyt vaan pumppailu loppuu, että saa vaan sitä verenkiertoa. Toki silloin, jos on semmoinen akuutti tulehustila, niin lepo tietysti on se ykkösjuttu, että ei. Niin lepoakin tarvitaan, mutta sitten jos se on ollut niin kippeä joku paikka viikkoja, jopa kuukausia, niin sitten se ei todennäköisesti korjaannu sillä levolla, vaan sitten pitää ruveta liikuttamaan vaan sitä varovasti. Et monta kertaa on itselleni käynyt sille, että se onkin sitten ruvennut korjaantumaan, kun on liikuttanut. Et ei tosiaan kannata sitä vältellä, mutta voi se täyslepokin olla toki hyvä siinä alkuvaiheessa. Rupee olemaan aika hyvä setti kasassa yläkropalle. Semmonen 45 minuuttia on mennyt treeniaikaa. Mennäänpäs tuonne toiselle osastolle ja tehdään sitä vaakasoutua vielä. Noista taloista on muuten tosi hienot maisemat. On yhdessä talossa päässyt käymään, niin näkyy. Tuolla on kaupunkia tuolla puitten takana, niin pitkälle näkyy koko kaupunki. Tuossa näyttää olevan muuten vessa, mikä on myös oikein hyvä juttu, varsinkin tässä lapsiperheitä ajatellen, niin se on kyllä hyvä, että pääsee vessaankin. Voitaisiin käydä tuo itse asiassa testaamassa jopa, mitenkä se toimii. Jos toimii. Avaa. WC avaa. Enkö minä osaa näitä käyttää? No en osaa näköjään käyttää. Tai sitten ne ei ole toiminnassa vielä. No niin, se siitä. Mutta kiva kelihän tänne tuli. Nousi ihan huomattavan paljon lämpötilaa tässä. Varmaan 5 astetta lämpimämpi on nyt, kun rupes paistamaan. Tuossa näyttäisi olevan sitten vesipiste, mutta ei toimi tämäkään vielä ainakaan. On kyllä vähän ruosteisen näköinen tuo, että onkohan tämä ihan, en tiedä, onko juomavettä varten vai mitä.
Vielä palaa hetkeksi takaisin tuohon leuvonvetotangolle, kun teen siinä vatsoja, jalkojen nostoja. 3 sarjaa niitäkin. Sitten on siinä tämä päivä. Ja tässä on semmonen kiva lisää mulla vielä, että pääsen saunaan. Parin tunnin päästä. Niin oikeastaan ihan kiva tämmönen vähän viileempi ulkoilu tässä ennen saunaa, niin sit se tuntuu kyllä kivalta. Tai tämähän ei ole pelkästään vatsaliike, vaan myös lonkankoukistajat tulee käyttöön. Että semmonen kokonaisvaltainen liike, erittäin hyvä. Mutta nyt ruppee olemaan treeni pulkassa. Tuntuu siltä, että nyt on sopiva, riittävän väsynyt. Niin seuraavaksi sitten saunahetki. Sitten palautusjuoma treenin päälle, niin toipuu. Mutta Mölymäen kuntosalista arvostelu, niin aika lailla tuossa nyt tuli jo sanottua kaikki puolet siitä, että ihan hyvää, kun on tuommoiselle paikalle tehty kuntosali, sijainti hyvää. Siinä ei ihan lähiseudulla ole mitään muuta vastaavaa paikkaa. Ja siinä on kuitenkin sitä asutusta jonkun verran. Ja urheilukenttä tosiaan siinä oli jo valmiina, niin käteen vähän siihen yhteyteen oli laittaa nuo laitteet. Miinusta se, että ei kovin iso valikoima ollut niitä treenivälineitä siinä, mutta aika moni muukin paikka on tuommoinen pieni, että ei niissä hirveän paljon ole muissakaan sitä kalustoa. Leuanvetotankoja olisi voinut olla vielä yksi enemmän eri korkeudelle, kun yksi oli tosi korkea ja yksi sitten tosi matala, niin semmoinen keskikorkunenkin, kun jos on pienempi ihminen, niin ei välttämättä pääse hyppäämään sinne ylös asti ainiin, mutta siinä oli kyllä koroke, semmoinen jalalle semmoinen nousukoroke oli kyllä siinä telineessä, missä pääsee sinne ylös sitten helpommin. Ja sitten se selkävatsapenkki, dippiteline, yhdistelmä, mikä on joissakin paikoissa, niin se olisi ihan hyvää lisää vielä ollut tuohon. Mutta pisteitä, jos pitää antaa 1-5, niin sanotaan, että 3/5. Sitten harvassa paikassa on jalkaprässiä, että sekin löytyy. Davidiltä ainakin on olemassa jalkaprässilaite, ihan noita ulkokuntosalilaitteita. Niin sitä tuolla Vuorelassa on ulkokuntosali, jossa on jalkaprässi. Missä muualla en ole vielä semmoista nähnyt. Ja tiedän sitten muualla Suomessa etelässä on semmoisia, mutta täällä Kuopiossa kaupungissa niin ei ole. Ei ole missään semmoista jalkapressiä. Kyykkylaite yleensä aina laitetaan, se on varmasti halvempi. Mutta se jalkapressikin voisi olla tosi hyvää lisää, kun mietitään, että on semmoisia ihmisiä kuitenkin, mitkä ei pysty kyykkäämään. Mutta voisi olla hyvää sitten jalkojakin kuitenkin pystyä jotenkin treenaamaan. Niin sitä jalkapressiä voisi lisätä noihin paikkoihin. Varmasti mahtuisi. Olihan tuollakin niinku sitä tyhjää tilaa ihan runsaasti, niin ei sen ainakaan tilaan puutteesta ole kiinni, eikä varmasti hinnastakaan, että eihän ne kaupungille voi ihan hirveän kalliita olla.
olla nuo laitteet, niin tuota, se voisi olla semmoinen aika hyvää lisää, mitä kannattaa miettiä. Mutta eiköhän tämä video ole nyt tällä kertaa tässä. Kiitos kun katsoit. Ja laita joku reaktio, että oliko hyvää video. Ja laita kanava seurantaa lisää videoita varten. Ja palataan asiaan. Moi!